tässä ohjelmassa on 22. ja 3. päivä toukokuuta tiivis paketis. Lopus eksy saa veljei. Telkän poikassi jaksa katella. Tulin kuusikojul, rannal kurkkuul tulo ja läks pois. Joutsenne vastarannal syömäs. Töhtis, sukimas ja rasvamas. On ollut uimas ens. Lintujen energisyys. Ihailla ai. Syöminen kestää kauaa. Kurjel poikane jalkkaan juures vaan ei näy. Pajusirkku naaras ja uros, joku sanoi sitä koiraksi. Telkki näytetään vielä pali, ova hauskoi. Yksinäinen poikainen tuli siihen jälkeen ja voi vähän niin kuin pienempi. Se on niin kuin eri sakki olisi. Kyllä mä oon sen niin kuin hyväksyisi. Ei se uskalla mennä siihen toisten joukkoon. Kysy jotta erikoista. Onko se jäänyt pessä ja hypännyt jälkeen sieltä? Ja sitten on yksi seikkailu. Nukkumaan ei rupesi siitä, mutta eri porukoissa ottava aurinko. Kyllä yöllä aika viileet on vielä. Emo laks, mutta ei poikasi. Ei ole, he haluaa nukkua vielä. Mennä lenttä toiksi. Punanokkakin sentä yhden sai. Siellä on 7 ja 8, se on tässä rannassa. Se on hiukan erinäs kuin muu. Sukeltele siinä. Aika outo tapaus. Se on valla erinäs, mistä joutuu. Toisi ottaa aurinkoja. Pölyttäji marjapuskis pali on hyvä merkki marjavuoresta. Jäneksen lisääntynyt luonnos paljon. Seuraavaksi tulee pero. Lintulammel joutsen pesäl. Luuli, hautova, en katton kauempaa. Ol kuitenkin poikasi al, en maltan odottaa tarpeeksi, että olisin ne nähnyt, kun ne on päiväaikan syntynyt. Eksyn äiti, onnellinen, 5 poikasta alla, lämpimässä. Tiirat ja telkkä. Joku ahraston, kun 8 poikasta on siippeä. Kyllä on vaan. Yöt vasta. En nyt oikein kyllä yötä tullakaan. Tyyntynyt on, ei paljon tuulla. Yöpuulla. On 23. toukokuut aamu. Kuvio uintia. Telkän pojilla. Poikase pärjää vaikka yksi. Ruuan puolesta. Pero. On suurempi riasa ilman emoa. Joskus noin 20 vuotta sitten emo jäi autoalkkoon viemässä niitä parempaan paikkaan. Poikaset tuli lampen takas ja pärjäsivä kyl ja lentokykyiseksi ilman emoakki. Ova silloin jatkuvasti tiivist yhdessä. Järvel joutsenperhel kiiru pois. Eksy kaippa järvel, vakipari ei sitä hyväksy. Tuli luhraujan parol, telkki on nyt joka paikassa, niitä on paljon. Taas lentosumu alkoi.
tuli Lintulammel Joutsenel 5 poikasta. Oli vaan jo eilen emoal en nähnyt. Nyt on vaan jo virkussi. Elävä 2-3 päivää munaravinnon voimalla. Ei vielä ole nälkä, ei syömiselle kiiru. Uros vartioinut hyvin. Tulin kojul 35 metrin päähän. Ilmeisesti ensiuinti ovat ihmeissään, mitä nyt tehdään. Samoin emot, kun ei ole ruokaa. Kova länstuul. Ensimmäinen reissu ihmetyttää. Tavi taitavasti tauolla. Tuulen turvassa. Ensi uinti vai Syntymäsaaren rannalla. Ei mennä kauas. Eikä olla kauaa. Tutustuta vette. Joka nyt puhdasta ei kalas sekoittanut, kuten viime vuonna. Luonnollakin opettaa syömä, kun tulee nälkä. Mieluummin alus, jotta ötököi ja sitten kasvisravinto. Taas pesintä onnistui tähän asti. Pikku lammel. Telkkäpoikue, yksi. Emo on käynyt syömässä isomman lammella. Tuli paikalla, on kauempan, lammes 12 poikasta. Emo tuli, huusi varoitukseen, salaman kaikki sukels. Hirastuksesta näkee puolessa sekunnissa, kaikko vereal. Ovas siellä lähes 3 sekuntia. Sitten ihmetellä, mihin mennä, mutta emo antaa jotta merkkiä tänne päin ja sitten vauhdilla. Tulin kuvaus seinämällä, Joutsenil kaikki hyvin, tuule voimakkaasti. Jatketa huomenna.